IFK-TPS-ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus Nordiksen Uumenissa. IFK tänään parempi 4-3 paikalla. Päävalmentajat Peltonen ja Miettinen otetaan vierasjoukkueesta. Lyhyt yhteenveto kamppailusta. Onnittelut IFK:lle voitosta ja kyllä minä olen tyytyväinen meidän peliin. Että tiukka tasoinen peli oli, mutta koin, että varsinkin kaksi erää oltiin vähän kuskin paikalla ja numerot olisi voinut olla toisen näköistä. Toisen erän jälkeen kyllä ja vähän oltiin tehottomia, meidän pitää löytää keinoja. Siellä oli ihan tuohon viimeiselle minuutille asti paikkoja tasoittaa peli kyllä ja muutama vähän halpa maali annettiin. Että mikä nyt tällä hetkellä erottaa meidän voittamisen. Että tietysti vastustaja oli hyvä, niin kuin tiedettiin heidän omat vahvuudet ja millä he on tulosta nyt tehnyt. Mutta että se, että miten me pystyttiin toteuttamaan meidän pelisuunnitelmaa, niin pääsääntöisesti on tosi tyytyväinen siihen. Ja pystyttiin käyttämään 4 kenttää tänään tässä ja niin edelleen. Että paljon positiivisia asioita, mutta se on selvää, että voittaminen nyt kiertää meitä ja siihen pitää löytää keino, että pystytään ottamaan tämmöistä pelistä pisteitä. Huomenna ei pelata, mutta perjantaina pelataan uudestaan samat joukkueet kohtaa Turussa. Mitkä opit otit mukaan tänään IFK-pelistä ja mitä TPS tulee parantamaan perjantaina? No toivon, että tehokkuutta löydetään lisää kyllä. Että huippupaikkoja oli tuossa, missä olisi pystynyt maalin 2 vielä lisää tekemään. Ja samalla sitä semmoista meidän tasapainoa sen pelaamisen suhteen, että milloin pystyy rakentamaan ja milloin ei anneta vastustajalle, että pelataan pikkasen tylymmin sitä, niin totta kai meillä siinä on vähän kehittämistä vielä. Ville Peltonen, IFK on paras startti 15 kauteen. Mistä muiden myötä tuli? Kyllä joukko on erittäin sitoutunut. Siitä tulee varmasti tulos. Ja tänään Tepsi laittoi meidät kyllä tosi ahtaalle heti alkuun. Ja tosi tärkeitä kokemuksia meidän joukkueelle, niin nuorille kuin vähän vanhemmillekin, että pystytään vielä nopeammin ja ilman viiveitä pelaamaan sitä meidän peliä. Ja tänään oltiin paineen alla ja Tepsin liikkeen kanssa oltiin välillä vähän tiukilla ja pystyttiin kyllä onneksi sitten parantamaan ja oltiin niin kuin Toma sanoi, niin oltiin kyllä sitten tehokkaita ja jouduttiinkin pelaamaan sillä lailla tylysti. Kolmas erä oli selkeästi meiltä paras ja semmoinen tasapainoisin erä, että huolehdittiin siitä, että kiekko kulki joko lavasta lapaan kuljettamalla tai syöttämällä ihan sinne Tepsi-alueelle asti ja pystyttiin sitten pelaamaan siellä enemmän, että varsinkin toka erään niin en ollut tyytyväinen kyllä tänään eikä meidän joukkue pystynyt siinä olemaan tarpeeksi viisas ja toki vastustajan hyvyyttä siinä paljon myös. Ja pystytään sitten korjaamaan niitä asioita varmasti ensi peliin. Mitkä nämä asiat oli, missä TPS tänään oli hyvä ja mihin IFK tulee vastaamaan perjantaina? No kyllä TPS pystyi pitämään semmoista meidän puolustaminen pitkittyy ja sitten on vähän huonosti energiaa hyökätä enää sen jälkeen ja semmoinen momentumi tarttuminen ja sen pitäminen niin ei meillä oikein onnistunut tänään, varsinkaan siinä tokassarassa, missä se on vielä vähän tärkeämpää niihin hetkiin niin tarvitaan parannusta. Kiitos. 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 Yes, no niin, me nähdään kohta. Joo.